ilman terveet kääntyy takaisin. Anteeksi kääpiösnaukari, minä sekoilen. Kääpiösnaukkarilla on selvästi 3 estettä ihan tarpeeksi. Ja noin pallo saatiin ja kivi takaisin tuleminen sujuu jo hienosti. Upeeta. Ja näin Espanjan vesikoiran radalla. Sieltä tulee, voi, mikä sieltä tuli? Pallo unohtui matkasta. Ai, tää on niin huvittavaa. Tässäkin on tosiaan tärkeää se, että koiralla ja ihmisellä on hauskaa ja ei tästä kyllä hauskaa puhuttu. Noniin, oi, esteen unohtui. Me ei kuinka kauan näin kukin koiralla harrastaa sitä flyballia. Tää on Pele ollut paljon pois tästä nyt, eli se on ihan tämmönen vihaileva tähti tässä ja vähän vaihtelevasti napilla mennyt, välillä paremmin ja välillä huonommin ja näähän on kuitenkin vaan elukoita ja niillä on niitä hyviä päiviä ja huonoja päiviä, että sen mukaan eletään, että aina ei voi ihan toimia täydellisesti. Ei haittaa, vaikkei täydellisesti meniskään. Mutta sieltä nyt ainakin pallo löytyi suuhun. Esteet sillä nyt vähän meni ohi, mutta ei se haittaa. Se on vaan hauskaa. Ja nyt mennään, katsotaan kun vauhtia. Wow! Asiaa! Jee! Nyt sujuu kyllä oikein hyvin. Vau! Wow. Nyt kato omaa kivaa. Mulla on oma pallo. Katsotaan. Tää oli kiven pallo. Hauskaa. Mutta tällaista flyballjuttua voi tosiaan alkaa koiran kanssa harrastaa ihan minkä ikäisenä vaan. Ja näitä harrastuspaikkoja varmaan löytyy aika monesta paikasta. Voitko kertoa, missä vaikka te harjoittelette? Tuolla on Hakunilan kupeessa Kehä kolmosen varressa semmoinen Ojangon koiraurheilualue, missä meillä on sitten varattu ihan oma paikka näille esteille. Ja me treenataan siellä kerran viikossa näiden koirien kanssa. Ihan tätä samaa hyppymistä ja pallon pelaamista ja pidetään mukavia yhteisiä hetkiä. Vau, tää on ihan kunnon sätinää, tää koko flyball-juttu, ja hauskaa ainakin on kahekilla. Siitä ei varmaan pääse yli eikä ympäri. Kyllä nyt Lunan mielestä tuo toinen pallo olisi paljon pidempi, eikö se nyt voisi putkahtaa tuolta pallokoneesta? Aina näin peräkkäin nämä esteet ja tää on aina tää sama ja sitten tosissaan niin kuin kisatilanteessa niin ratoja on 2 vierekkäin ja niillä on tarkat pikat sitten annettu, että miten lähellä ne on toisistaan ja viestimuotoisesti koirat siis kisaavat molemmilla radoilla samaan aikaan, eli se on niin kuin idea tässä. Ihan